Moikka! Moi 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 moi! Juuri sinulle! Juuri sinulle siellä! Ja aivan mahtavan upea hieno homma, että löysit tänne Galen kanavalle. Toivottavasti kontsa kiinnostaa, sisältö miellyttää. Arvostan äärimmäisen paljon, jos muistat myöskin laittaa kanavani tilaukseen. Jos pimpelipompelipeleistä tulee kysymyksiä, voit aina laittaa sähköpostia asiakaspalvelu@miukumauku.galeponus.com. Täällä sitä on, kuulkaas, semmoset pienoiset, en nyt voi sanoa ehkä, että mitkään sisustuskarkelot kumminkaan meneillään, tarkennappas nyt. Mutta anyway, tässähän oli, ei täällä asti enää, mutta tässä oli keittiön pöytä. Ja 4 tuolia. Ne on poissa. Tohon noin ajattelin sohvan. Semmonen, mitä tohon nyt tulis. Olisiko 2,5 metriä. 3 metriä pitkän sohvan. Ihan perussohva. Tai sitten, mikä se on tämä... Toi divaani sohva. Ja silleen, että se niin kuin divaani on täällä tietenkin, se divaanin puoli, koska tässä on sitten toi keittiön oviaukko, niin se täytyy olla tällä puolella. Ja seinälle sitten tulee uusi televisio. Toi 50 tuuman, mikä mulla on nytten, niin on auttamattomasti kyllä, minkä varjokin taittaa tuossa näkyy, auttamattomasti liian pieni. Sitten kun minä tuonne seinälle virittelen sen telkkarin, nimittäin katselumatkaa tuolta meikäläisen laiskan linnasta kautta sängystä pehmeästä hienosta Ikean monitoimisängystä, on katselumatka 5 metriä tyyliin, 6 metriä. Niin 50 tuumanen on liian pieni. Niin mä oon miettinyt ehkä, että olisiko 6-vitonen, 7-vitonen tuonne seinälle sitten köllöttelemään. Ja tähän sitten sen sohvan, divaanisohvan tai normaalisohvan, niin tähän yläpuolelle jonkunlainen peili tuli mieleeni. Semmoinen iso vaalea peili ehkä. Laittakaapa ideoita. Mitenkä tätä seinää voisi ruveta hieman niin kuin täyttämään muullakin kuin isolla telkkarilla ja peilillä. Joo. Siinä on roskis. Siellä ei ole mitään katsottavaa. Siinä on meikäläisen käsipainot, mistä mä sanoinkin 5 kiloa kappale. Aivan riittävät tämmöiselle aloittelijalle, todellakin aloittelijalle. Saa vähän semmoista, ei tarvitse lihastakaan saada, mutta tiedättekö, ihminen kun ei ole tehnyt pitkään aikaan, vuosiin, oikeastaan mitään muuta kuin haarukkata nostellut ja hiiltä painellut, tietokoneen hiiltä, niin no kyllä mä välillä vähän punttiakin nostelin, mutta aika vähäistä se oli. Niin kyllä se on hyvä, että ihan vaan semmoista saa niin kuin vähän vetreyttä ja venyvyyttä ja niin kuin semmoista lihashuoltoa ehkä. Sitten kun tuonne salille pääsee ihan, niin voi ruveta lihasvoimaakin lisäämään isommilla painoilla. Mä en sano, että isommilla betseillä, mutta isommilla painoilla.
Siinä on kolmijalka. Ostin kolmijalan. Sitten eräältä vähän niin kuin kirpputorin tyylinenhän se on, mutta se ei ole kumminkaan kirpputori. Niin sieltä tämmösiä vähän niin kuin sisustustauluja. Nämä on mun mielestä ihana. Tuossa on kolme tuommoista pienempää. Yksi tuommoinen isompi. Tähän väliin on pakko näyttää. Näin hienossa käytössä on ja hyödyllisessä käytössä on meikäläisen yli 2 hunpin pelituoli vaatteiden pitopaikkana. Nyt gale! Hyi! Razer Edition. Tää en tiedä paljon se nykyään maksaa, mutta silloin se ainakin taisi olla jonkun verran yli 200. Eipä ole tullut mahdottomasti käytettyä. Ai. Sit otin tämmösiäkin tauluja. Sisustustauluja. Olkoon nyt mitä tahansa tauluja. Jotain taulujahan nämä on, mutta minä nyt ajattelin laittaa tuonne seinälle nämä kumminkin. Enkä jättää tähän mahtavan upean Ikean laiskanlinnani kautta sängyn päälle. Nyt pitäisi olla semmonen mylly, millä striimaaminen, live-lähetykset, editoinnit, ihan varmaankin kaikki pelitkin pyörii. Karkakin pyörii varmaan, veikkaisin. Semmonen. Karka se vaan on. Ai. Paljon kysellään, mikä se on Galen lempipeli. Reactons. Aivan ehdottomasti. Garka taas päräytti. Viime kuussa, kesäkuussa, 3 kertaa pinkit, peruspinkit. Ja kerran 2 euron laakilla tuplapinkit. Siitä voi ruveta miettimään. Mitenkä mukava peli se on? Hei. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Iltapelit meneillään. Vessassa oli käymässä. Mä rupesin katsoa, että mikäs täällä välkkyy oikein. Onneksi kerkesin hommelini hoitaa tuolla vessan syövereissä, jos ei tullut. No joo, se siitä. Mut hei, täällähän pinkit pärähti. Jumaleissen. Näin ikkäästi. Ei tämä huonosti ole sitten lähtenytkään tämä heinäkuukaan käyntiin. Moneskus päivä se on tänään? Se 7. päivä, niin se taittaa olla. Torstai-ilta, myöhäisilta. No joo, huntin laittoin ja sillä lailla. Mulla on uusi kone nimittäin tossa, niin täytyy ruveta tulla ihan striimauksen kautta pelailemaan näitä pelejä. Että tervetuloa katselemaan, mutta mä nyt harjoittelen eka, että saan kaikki asetukset ja systeemit kohilleen. Juu, semmonen mällykäinen. Thank you.